Jumalan palloseura on solminut yhteistyösopimuksen rakennuskoneen vuokraamo Ojamart Oy:n kanssa. Haastattelussa tässä Ojamart Oy:n toimitusjohtaja Juha Ojala. Minkälaisesta yrityksestä oikein on kyse? Ojamart Oy on 20-vuotias perheyritys Nummelasta. Vuokraamme rakennuskoneita ja laitteita kaikille rakentajille. Meillä on koneita piikkauskoneista kaivureihin, puutarhajyrsimistä, telineisiin asti. Okei, minkä takia juuri Nummelan palloseura on valikoitunut nyt Ojamart Oy:n yhteistyökumppaniksi? Nummelan palloseura on suuri paikallinen nuorten ja lasten liikuttaja ja on kasvava ja erittäin näkyvä seura. Mitä yritys odottaa yhteistyötä Nummelan palloseuran kanssa? Paljon uusia asiakaskontakteja, positiivista näkyvyyttä monilla eri tavoilla, joita NUKS tarjoaa tällä hetkellä. Mitä sitten, minkä takia ihmisten olisi nyt hyvä käydä, jos ei ole vielä käynyt tutustumassa Ojamart Oy:hyn? Mitä ajankohtaista voisi olla tarjolla tällä hetkellä? Puutarhan kunnostukseen, esimerkiksi kaivureita, puutarhajyrsimiä, maalaukseen, telineitä, nostimia. Okei. Selvä. Ei muuta. Toivotetaan kaikki uudet ja vanhat asiakkaat tervetulleeksi ja menestystä yhteistyöhön. Kiitos.